Kautta kive tarkoittaa, että se antaa sinulle asioita. Sitten paina add tai laita vaikka pelaajasi nimi. Minä tässä tilanteessa laitan add. Täällä näkyy mitä vaihtoehtoja sinulla on ja mille haluat antaa sen tavaran. S on itse, R on sattumanvarainen pelaaja, P on lähin pelaajat, E on kaikki kohteet, A on kaikki pelaajat. Minä haluan antaa vain itselleni, joten painan S. Sitten minun pitää valita, minkä tavaran haluan antaa. Kuten vaikka nytten haluan vaikka... Mitäköhän haluaisin? Mikä on Allo? Minä otan Allovin vaikka tästä. Joo, sitten painan monta haluan niitä. Minä vaikka haluan nyt stackin eli 64. Nytten kun painan 4 enteriä tai jotain, että tää kirjoittaa tän sinne. Minä saan 64 sallia. En tiedä voiko näitä saada muuten pelistä, mutta minun mielestä ei. Sitten, mitä muuta haluat, niin voit vaikka kirjoittaa komentokuution kautta kive minun pitää s command _block ja nytten minä sain tällaisen komentokuution. Minä laitan tämän maahan ja otan vaikka vivun. Ja asetan sen tähän. Mene kyykkyyn, jos haluat asettaa, koska muuten siinä käy näin ja se avaa sen. Sitten mene kyykkyyn, laita avaa komentokuutio. Tänne voit laittaa mitä vain, kuten vaikka kautta summon, eli kautta kutsu. Muista laittaa nämä aina englanniksi. Sitten laita vaikka se hirviö tai asia, minkä haluat summata, tai no semmonen elävä olento, kuten minä vaikka haluan possun eli pig. Sitten kun laitan tämän tähän ja suljen tämän ja painan vipua, se tekee possuja. Jos haluat, että possuja tulee paljon, varo, tämä voi kaataa pelisi. Vaihda impulssi toistoon, eli se toistaa tätä komentoa, kun vipu on vedetty. Nyt tänne tulee paljon possuja, varo, koska tässä voi käydä hupsusti, etkä enää voi vetää vipua pois. Nyt se meni rikki, mutta meillä on aika paljon possuja. Jos sinulla käy tämmönen tilanne ja haluat tappaa kaikki ne, kirjoita tänne kautta kill eli kautta tapa, aina at s siis at e, niin nyt tämä tappaa kaikki kohteet. Eli se tappaa kaikki possut ja siitä tuli pihviä. No nyt näytän teille komennon, jolla voi teleportata toisen pelaajan minne haluaa. Klikkaa tätä, kirjoita kautta TP eli kautta teleport. Nyt sinun pitää laittaa kielet. Eli vaikka minut. Ja sitten koordinaatit minne. Mä vaikka teleporttaisin itseni maan alle. Minä laitan vaikka kautta TP FS ja saat laittaa 10 000 ja no 1000 tässä tilanteessa mä laitan vähän myös, niin 100, niin sitten sä teleportaat niin korkealle. Ja sä voit tietää koordinaattisi, mene asetukset osioon ja klikkaa täältä peli, sitten menet tänne alas ja paina näytä koordinaatit. Nyt näet ne koordinaatit tuolla yläkulmassa. Eli nyt minä vaikka voin katsoa mitkä koordinaatit nämä ovat. 9, 9, 6, 5 ja 101. Mennä tänne kautta TP
esimerkiksi vaikka Kari, jos se olisi tässä pelaamassa, ja nämä koordinaatit. Tai jos et halua laittaa koordinaatteja, voit etsiä tällaisia viivahommia. Tällaisia. Ja muista laittaa niiden väliin välit. Ja nyt teleporttata tälleen, niin Kari tulisi tänne kaktuksen päälle ja vaikka kuolisi. Joo, tämä video on varmaan tässä. Moikkulis! Muista tilata kanava tai hämähäkki tulee sänkyysi. Moikka!